Kimmo. No, nyt just tein kuvauksen, niin mä voin näyttää. Siis menee tohon rööriin ja... Ostakaa härvelötä, mikä on sellainen yksinolta, niin kiitos. Oliko täällä jossain paatterilla tuolla? Mä laukasin mua katsoa. Kimmo tekee tätä, tuo sinäkin lapsesi tänne juhlimaan videoon. Niin, mitä sä rupeat mulle? Mä rupeen kuvaamaan sua, poika. Sä oot niin seksikäs. Niin säkin. Haetaan mulkku. Mut hei, mä saan tehdä näin. Mulkku, sulla on poika housuissas. Näin. Niin meinaat sä Jesarilla pistää sen siihen kiinni ja... Sit sulla on mulkku pystys koko festareiden ajan ja kuvaa kaikkea mitä sä teet. Se on nenän karvas. Mitä? Ajat nenän karvas. Mihinkä sä akka zoomailet siellä, poika? Artsi pitää ajaa nenän karvat. Konsonantti. Hei. Just olit sormusta ottamassa siitä mulle. Eikö se ei siinä, se oli vaan paska. Et tuo käsi. Mut se oli vaan paska. Hirvelän Markku tänne. Nyt just tässä on kasattu ensimmäistä numeroa ja kun Jantta on kuollut, niin se on tietysti ollut hankalin vaihtoehto tähän mennessä. Mutta nyt on valmistetaan. Kun mä löydän sut, tässä menee hetki. Tää on mun tissiä pihalla. Vai? Näytä uimaan, mä en löydä sua niinku kameraa. Op. Jaha. Se on ihan saatana. Mä oon nähnyt sen kerran. 2004. Joo, mikä live stream on vai mitä? Joo. Kato kun just mä en oo kuullut bändissä ollenkaan niinku mitään paitsi joku tuli tää uusi levy mikä tuli tästä albumeista. Sitä uutta mä en oo ollenkaan. Joo. Se kävi viton kova se mä tykkään. Mitä? Se on niin. Ei vaan sanoa. Nonni. Mä ajattelin, että se on jotain kuva. Joo. Joku Cliffs of jotain hämärä. Cliffs of Geburra. Joo. Se on ihan, ei oo yhtäkään niin kovaa biisiä, mutta siis... Mutta kyllä niinku... Kuka saatana tekee kovaa. Työdä oma perseesi, vaikka sanotaanko johonkin ruumiinreikäsi, mikä nyt sattuu olemaan vapaana. Artsi! Herätys! Tuolla ylhäällä on jotain. Todistusaineistoa. Todistusaineisto on konsonantti. Niin. Konsonantti. Tällaista on. Näin. Avattua. Mulla on näin pieni. Avattua. No mut kun mun avaaja on täällä alla. Suomi tyttö ylös siitä. Saa avaaja, se voi avata mulle. Älä sä nyt rupee sinne riihumaan. Kyllä mulla on niinku... Sytkäri. Sytkäriä on. Mulla on kädet täynnä, tuolla on. Tuolla taskussa. Täällä on niin paljon kamaa. Sulla on paljon kamaa taskussa, poika. No joo. Ja Kiitoksia. Kiitoksia. Ja sinne sujahti konsonantti. Mutta tämä löytyy sitten YouTubesta. Numero 2008 nimellä. N-I-T. Nyt!
Ho! Lop. En oo juovuksissa. Tää on muuten valittaa nyt ollaan doudussa pattarista, että liserit on virta. Joo. Ja tämä löytyy sitten YouTubesta. Ja Artti vaan vittu nukkuu. Artsi nukkuu onnensa ohi. What is life? Aika kiihkeet, aika kiihkeet. Oh, come on! Älä vielä. Ei kivorta. Mulla on kello. Joo, riittää. Näin, ylös. Ylös. Huomenta. Riittävästi. Sä haluat nukkua 2 tuntia, sä oot nukkunut 2 tuntia. Näin. Perkele, mä tuun potkimaan sua, jos kömmit takasit tuonne. Ja Nummerokki näin. Lauantai-päivä. Nummerokissa meikkaavat. Alkoholi menee. Tää on 3. Mä luovutin. Mä ajattelin olla selvempää, ei onnistu. Nummerokin lauantai-tunnelmia. Mitkä on Nummerokin lauantai-tunnelmat? Mitkä ovat Nummerokin lauantai-tunnelmat? Ne ovat Hyvät. Mitäs muilla? Nummerokin lauantai-tunnelmat. Mitäs sulla on? Nummerokin viimeinen päivä. Sunnuntai. 52 viikkoa seuraavaan. Mikä on sunnuntain olo? Ehkä olen olemassa, ehkä en. Sunnuntain olotiloja. Kurkkuun koskee varmaan saikkua tuplaa.